No niin, kolmatta erää pelattu, 34 sekuntia ja maali. Mutta pappa ei ehtinyt nyt kameraan laittaa. Oli sen verran hommia tuossa, panaa se tohon. Siihen. Ei, videokamera. Laitan sen tohon. Se oli mun poika. Se oli mun poika, kun yritti tehdä maailmaa. Ootko sä auto täällä? Thank you.
kävin, mikä mä näin vittu, kun se takapäin mailla vedettiin sille, että se viin. Se oli siellä. Thank you.